lähetyksen loppuajan pienen hetken vietämme vielä jäätanssikilpailun parissa. Vuorossa on rytmitanssi, joka tällä kaudella on valssi. Tässä Bulgarian Albena Denkova, Maxim Staviski. He johtavat kisaa pakollisen tanssin Paso Doblen jälkeen. Valssihan on nimenomaan se tanssi, josta jäätanssi on saanut alkunsa. Ja nyt kun se on rytmitanssina, niin tuo tärkein asia, jota voitte seurata tässä, on sen valssiotteen, perinteisen kasvokkain valssiotteen säilyminen mahdollisimman tiiviinä koko suorituksen ajan, joka kulkee suorituskenttää kaksi kierrosta ympäri erilaisin askelkuvioin ja muodostelmin. Ja kentän päädyn saa ylittää, tai pituusakselin voi ylittää vain kentän päädyssä. Eli tuo pakollisista tuttu etenemiskuvio. Ja niin kuin muistamme aiemmilta vuosilta, niin rytmitanssissa, musiikissa voi olla myös laulua. Pari sijoittui viime vuonna Euroopan mestaruuskisoissa 16 ja olympiakisoissa sijalle 18. Tässä tuo nopea suoritus tuossa, kun aiemmin mainitsin, että valssiote tulee säilyä mahdollisimman puhtaana ja perinteisenä, niin tästä suorituksesta en sitä kyennyt erottamaan. Tässä tosi paljon nuo otteet, tanssiotteet vaihtelivat ja valssi oli taustalla, mutta tuon tanssin muoto ei nyt aivan perinteinen valssi ollut. Tällainenkin tulkinta toki on mahdollinen. Чуть-чуть, как-то не фокус.